missä kuvaa sitten ja kiva tietää. Ciao! Ja tänään me kuvataan Smoothie Challenge 1100 tilaa spesiaali tai 1200 tilaa spesiaali tai 1000 tilaa spesiaali. Mä en tiedä paljon mulla on tällä hetkellä tilaa, mutta niitä on jotain 1050, eli tää on varmaan 1000 salen tilaa spesiaali. Mutta mennään vaan suoraan videoon. Meillä on tuolla ton näköisiä aineksia. Siellä on silikastiketta, hunajaa, pomponia, mustikkaa, sitten on bean boosletteja, joko oksennus tai persikka, ja sitten toi mätäytynyt kananmuna ja toi voi popcorn. Sitten on kermavaahtoa, jogurttia, lakritsikastiketta, sipulia, poretabletteja ja smoothie, tommonen kaupan smoothie, ei oo paljon sitä, mut nyt me aletaan nostaa niitä, ettei kestä miljoonaa vuotta. No niin, aloitetaan. Mä luultavasti nopeutan tän, koska tässä kestää muuten 16 vuotta. Tässä on mun smoothie. Siellä on vettä, mustikkaa, älä nyt, ja kermavaahtoa. Mä haistan sitä. Sitä ei edes haise miltään. Pum pum. No niin, nyt me sekoitetaan toi mun. Ja tää oikeesti haisee ihan hirveelle. Ja sitten kattokaa, mitä tolle mun smoothielle on käynyt. Siis siinä on tommonen, se pore-tabletti on tossa. Otan smoothie, näyttää nyt tuolta. Siinä on tommonen ihmeen niinku tommonen oikeesti mä en oo ihan kupla juttu. Kuvauksessa. Joo. Ja, mutta kiitos teille niinku, jotka ehdotitte niinku, että teillä otan kanssa jos muut ehdasta. Me nyt sekoitetaan koska toi just äskeisessä pätkässä näitte. Hyvin, että.
Me sekoitetaan tää, koska muuten tästä tulee myös kukkapaalia. Tässä on tää kermavahto oikeesti. Tätä tulee sinne sekana sitten. Ai mitä tää? Oikeastaan ei tätä kovempaa ei pysty. Anna tähän. Et sitten silleen, että sitä lentää. Nyt ei enää näytä niin pahalta, mutta niin kuin... Et et mitään herkultakaan näe se. Hyi, täällä puhelu jo sai. No siellä on luultavasti ne beanboostit sit. Ja salamit. Niin. Hei no niin, nyt. Anna tähän. Sä voit viedä sen ruski, kun mä en just juu. Ai et. Enkä. No pakko. Eli meillä on nyt minuutti aikaa juua, ja se kumpi on juonut niin kuin enemmän, niin se voittaa. Ja mä en näytä tossa luultavasti. Mä tiedän, että mä oksella. Oikeesti etsitte, sun pitää oikeesti niellä se. No ei meillä ole mitään juttua mihin heittää. No onko tämmönen kiusaava ja heitetään sen. Oikeesti sä et saa sitä sylkeästä. Jos oksella on... No et sä tohon saa. No niin. Jos mä olisin vähän, mä voin sylkeä. Et sä nyt tohon lattialle todella. Siis taas alkaa tolleen. Niin, se on se puoreet tabletti. Tai jälkeen mä en koskaan puoreet tabletteihin. Mikä maksat tässä? Noniin. Eli nyt toivotan, että tuossa tulee joku ääni. Oikeesti mä tarvitsen joku hätäapua. Nyt laitetaan äänet päälle. Miksi tää meni YouTubeen? Mä oon niinku kiinnostus on tällä hetkellä tähän juomaan. No niin, eli minuutti aikaa juua. Ja jos ei pysty, niin sitten vaan sano, että mä lopetan. Mä lopetan. Sitten, no niin. Oota, tossa ei tuu ääntä, mut... Hyvin. Jos et pysty, niin sitten et syö. Mä käsin, jos et pysty, niin sitten et syö. Jos sylkee, niin sitten sen peli on lopetettu. Mä haluan luokkaa. Häviäjä ottaa tosiaan tota beanboostetti. Joo, no, mä syön sen beanboostetin, kun maistan näitä. Tässä on kanaa. Mulla on syyt tähän nimi, missä mä hävisin. Kuvaahan se. Se ei ole kuvannut. Ei se ole oikeasti kuvannut. Oikeasti? Joo. Ei vitsi. Mä en maista tätä uudestaan. Oikeasti se kuvasi niinku näyttää. Hyvä niin, niin tässä on siis tosiaan Shalinnan, eli Ilonan, Lotan. Se joi tosi paljon. Thanks, Ilona. Sitten mä join ihan vähän enemmän. Niinku näette. Tantantaa, pumpulipaloo. Mulla on siis niin hyvä, että siitä äänäks mä hävisin. Noin niin, viinpuhlet, tai siis totta. Mä otin Lotalle joko haisevat sukat, se ei nyt tarkennu. Joko haisevat sukat, se ei nyt tarkennu, mutta se ei haittaa. Tai sitten oksennus. No niin, kato, mä tiesin. Ja Lotta, niin kun Lotalle otetaan tässä paperia. Mutta jos se on niinku paha, niin sitä pitää kumminkin pureskella 3 kertaa. Et 3 kertaa lähe. Voinko mitä se? Et. Noniin. Ja nyt sä oot itse päättää, että kumman otat ensin. Ota aika se oksimus, koska paha ensin. Noniin. Oota, mä tuun tänne kattomaan. Zoomailemaan suhun. Noniin. Mä yrittää nyt. Ei oo persikka. Hyysiä hapasi. Ota, tämä voi sitten
kohta. No niin, eli nopeasti vielä, että kiitos kun katsoit. Kiitos kun katsoit ja me nähdään seuraavassa videossa. Ja tosiaan siis Lotta hävisi, niin kuin varmaan huomasitte, koska meillä on sitä enemmän, vaikka mulla ei ollut niin paha. Todellakaan, mutta siellä on niitä sipuleiden paloja ja mustikoiden paloja, nyt meidän pitää vetää myös sopeutusta töistä. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ja mikä sun lopetus? Ei mulla ole mitään niinku erillistä. Mutta menkää kattoon ihmeessä Ilonan kanavalta toi Beanbootle-haaste, jos me nyt tehdään se. Kyllä me tehdään. Mutta seuraavaan videoon. Ciao! Ciao!